Nyt lähtee lantaalaiset sitten vauhtiin. Harjama tuo kiekon hyökkäys olla sisään. Saarelainen. Saarelainen tarjoilee siihen maalin edustalle. Harjama tavoitellen ja kiekko on verkossa. Miro-Pekka Saarelainen taitaa olla maalintekijä ja kiekko vaan taas siirtyy. Ottelussa 1-0 johtoon. Se on tärkeä maali kotijoukkueella ja kyllä vain, se on Miro-Pekka Saarelainen. Tämä tarkoittaa sitä, että se on kauden 27. maali ja kiekko Vantaan yhden kauden. Maaliennätys on tässä ja Miro-Pekka Saarelaisen pisteputki on jo nyt 14 ottelun mittainen. Ja Saarelainen jatkaa hurjaa tehoiluaan. Menestikseen pistepörssin kakkonen ja maalipörssin ylivoimainen ykkönen tällä hetkellä. Onnekkaasti se sieltä verkkoon sujahtaa. Kaksi liigaottelua tuli vyölle. Toisessa kaudella 30 täppää. OJFK:n junioressa, kun Lahtinen hakee itselleen väylää. Seppänen pääsee laukamaan ja tuli taas siitä limpun sisään. Ja Leki tasoittaa ottelun yhteen maalintekijänä. Upea kautta pelaava Janne Seppänen. Seppäselle tämän kauden 7. nyytti. Ja Leki tasoittaa ottelun yhteen. Upeasti pelattu tilanne ja Porvoon Huntersin kasvatti. Janne Seppänen jatkaa myöskin hienoa kauttaan. Niko Lahtinen jatkaa puolestaan pisteputkeaan nyt 4 ottelun mittaiseksi tällä syötöllään. Janne Seppänen maalin päältä Haaranen. Santeri Vuoti oikealla pointilla kiekon kanssa. Tanus hakee poikittain. Vuoti laukoo rystyllä ja iskee limpuun sisään. Santeri Vuoti siirtää Lekin ylivoimalla 2-1 johtoon ja puhkaisee tuon Lekin 8 ottelun maalittoman ylivoimajakson. Santeri Vuoti maalin tekijänä ja Leki siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Kauden 10. nyytti 23-vuotiaalle jäähommojen kasvatille. 10+21 nyt Santeri Vuotin tehosaldo. Kristian Tanukselle ja Matias Haaraselle syöttöpisteet tähän maaliin. Nurmikanta, Sund, Simo Välimaa, pelaa kiekko luukulle, Simo Taival nostaa, nyt on paikka siinä ja sieltä tulee myöskin Lekin 3. maali tähän iltaan. Kippari Sami Laakso laittaa roskat roskiin ja iskee Lekin 3-1 johtoon. Se oli Sami Laakson kentälliseltä todella vahva vaihto ja Lekin kapteeni napauttaa siitä tämän kauden toisen maalinsa. Lekin oma kasvatti, jonka alkukausi meni loukkaantumisen vuoksi piloille, mutta on päässyt hyvään vauhtiin. Tärkeä joukkuepelaaja, hyvä puolustava sentteri tähän sarjaan. 6. kausi nyt Lekissä. 14 ottelun 1+5 ja nyt kauden toinen maali. Simon Taival Välimaa syöttö Lindroos. Virtanen pyörii ja hyörii. Saa kiekon keskialueella Tanus. 2-1. Tanus vauhtiin. Pelaa loistavasti paikan ja siitä naulaa Santeri Vuoti. Ja Leki siirtyy 4-1 johtoon. Kyllä on kylmä suihku tähän toisen erän alkuun Lekiltä. Kiekko Vantaan niskaan. Santeri Vuoti illan toinen nyytti. Kristian Tanuksen syöttö, se on ihana. Aivan häikäisevää kautta pelaa kyllä Kristian Tanus, Santeri Vuoti ja kumppanit. Tanus, Vuoti. Tällaista ylivoimahyökkäystä Leki ei kyllä jätä käyttämättä. Ja kiekko Vantaa ottaa tähän kohtaan sitten aika lisä. Saarelainen. Sitten Harjaman yritys ja siitä etunurkasta ei uppoa. Saarelainen kiekon kanssa harhauttelee paikkaa. Saarelainen laukaa! Ja iskee limpun maaliin. Miro-Pekka Saarelainen, maali numero 28 tähän kauteen. On se hurjassa kunnossa. Muut tekevät tässä sarjassa mitä osaavat. Miro-Pekka Saarelainen tekee mitä tahtoo. Pisteputki 14 ottelun mittainen. Ja tärkeä kavennusosuma. Ja Kovantaan kannalta. Miro-Pekka Saarelainen maalintekijänä ja maali numero 28 siis. Se on nyt 49. tehopiste Miro-Pekka Saarelaiselle. Ja Kovantaan seurahistoriassahan mestistasolla vain Markku Takala, joka voitti ensimmäisellä mestiskaudella tämän sarjan pistepörssin, on yli 50 pisteen nakutellut ja silloin 59 tehopistettä. Tavallaan kyllä uhattuna vielä, koska pelejä on jäljellä ja tammikuun puolta väliä eletään. Tanlu Nous pelaa loistavasti! Pelaa aivan mielettömän passin! Ja Patrik Puistola näpauttaa limpun sisään! Kristian Tanust aivan käsittämätön syöttö ja Patrik Puistola pamauttaa limpun sisään. On tämä nuorukainen vaan hurja sälli.
Mestiksen tulokkainen, Pistepörssin ykkönen, Christian Tanus antaa aivan hävyttömän syötön ja Patrik Puistola iskee kauden 11 nyyttinsä. Ja puhutaan 2001 syntyneestä nuorukaisesta häkkipäästä. Patrik Puistola pelaa myöskin aivan jäätävää kautta ja katsokaa miten se hakee tuo. Aivan käsittämätön. Nyt lähtee Miro-Pekka Saarelainen vauhtiin. Mitä tekee? Taitava kiekkomaantaa hyökkääjä Saarelainen. Vispaa todella tyylikkään maali. Miro-Pekka Saarelainen. Hattu temppu. Kauden kolmas kypärätemppu. Kiekkomaantaan omalle kasvatille. Kauden 29. maali. Ja on tämä vaan hurja seppä. Ei siitä mihinkään pääse. 50. tehopiste Miro-Pekka Saarelaiselle tähän kauteen. Joten 50 tehopistettä toisena Kiekko-Vantaan seurahistorian pelaajana Mestis-tasolla. Simon Taipaleen Lapaan, Simon Taivaalla vasemmalta vauhtiin. Kiljunen kimppuun Laakso. Nyt on Virtanen hakee loistavasti siihen Matias Simon Taipaleelle passin. Ja sieltä tulee myöskin Lekin kuudes maali. Se on loistavasti pelattu tilanne. Ville Virtaselta erinomainen tarjoilu ja Matias Simon Taivaalla iskee tämän kauden neljännen maalinsa. Ja Leki siirtyy ottelussa 6-3 johtoon. Paahtamassa Sundean takaa nyt Laavaisen. Nurinen hakee kiekko siihen Montolle. Monto laukaus! Ja taikuri Joona Monto pamauttaa limpun verkkoon. Ja kiekko vaan kaventaa 4-6. Joona Montolle tämän illan toinen tehopiste. Ja tämän kauden tehopiste numero 43. 24-vuotiaalle Hyvinkään jäähahmojen kasvatille. Se oli tylysti pelattu tilanne. Joel Sundin nappaa siitä karkin, pelaa sen siihen maalin edustalle. Ja Joona Monto, elegantti, tyylikäs pelintekijä, iskee limpun sisään. Ja kiekko Vantaa tulee kahden maalin päähän.